Moi, mä oon Julia. Mä osallistuin viime keväänä Momodon semmoiseen juttuun, missä voi voittaa DNA-testipakkauksen. Ja sit mä voitin sen. Ja se merkkaa mulle ihan super paljon, koska mä oon koko mun elämän saanut kuulla juttuja mun suvusta ja miten ne on joskus tullut Zakynthoksen saarelta Kreikasta ja päätynyt Suomeen. Ja mä haluan tietää, että onko se totta ja mikä ei ole totta ja onko jotain, mitä kukaan ei ole tiennyt vielä. Joo, mua jännittää. Mua jollain tapaa vähän pelottaa, että mitä jos mä oonkin vaan skandinaavinen ja suomalainen ja venäläinen. Se olisi vähän tylsää ja mua pelottaa, että mitä jos mä oon oikeesti vaan venäläinen. Koska mä tiedän, että mun isän puolisuvusta tulee aika paljon Venäjältä ja... Mitä jos mä oon intialainen? Okay. I'm ready. View your genetic ancestry. Okay. 53% Finland, Suomi ja Venäjä. Tää Northwest Venäjä, mä en oo kauhean hyvä näissä. Joo, okei. Okay. Mä oon aika paljon, täällä näkyy Suomen niinku Järvi-Suomeen. Mä en siis ookaan kauhean helsinkiläinen ehkä, koska tää on niinku Keski-Suomeen. Not a fan. Ja sitten 20% Skandinavia. Mutta tässä ei ole sellaisia pilkkuja silleen, mutta se sit selittää sitä, että mun äitin suku tulee varmaan vähän enemmän Skandinaaviasta. 16% Itä-Eurooppa. Tässä on Viro, Latvia, Liettua, Puola, Valko-Venäjä, Ukraina, Moldova, Romania, Serbia, Bulgaria, Albania, Kroatia, Unkari. Mut sitten mä en osaa sanoa, että onko tää niinku just niitä maita, mistä mä oon, ei varmaan. Mä oon 1% Keski-Aasiasta. Okei. Okay. 4% Länsi-Euroopasta. Eli voi olla niinku Belgia, Ranska, Saksa. Netherlands on Hollanti ja sitten Sveitsi, Luxemburg, Liechtenstein. Italiaa vaan 2% löytyy. Brittejä 1 ja sitten Irlanti alle 1. Tää on mielenkiintoista. Musta ei ole siis yhtään niinku afrikkalaista, okei. Sen voi ehkä arvatakin. Eikä yhtään jenkkiä. Sen... No joo. Mä oon aina ajatellut, että mä oon niinku tosi paljon eurooppalainen. Ja tää niinku pitää paikkaansa aika hyvin. Eilen kun mä luin mun tulokset, mä olin vähän pettynyt. Mä olisin jollain tapaa halunnut olla enemmän ei-suomalainen, mutta sit mä aloin miettiä sitä, että jos mä oon 53% suomalais Southwest Russian, niin periaatteessahan se voisi olla silleen, että toinen mun vanhemmista on kokonaan ulkomaalainen. Mut ne joo, mun vanhemmat on kokonaan suomalaisia. Ne on syntynyt Suomessa ja niin on mun isovanhemmatkin. Mut silti mä oon vaan 53% suomalainen. Sitten se mikä mut yllätti oli, että mä oon 16% itä-eurooppalainen ja se tuntuu vähän siltä, että niin kuin mun pitäisi hävetä sitä. Koska ne on vähän semmosia
maita, mitä ei silleen katsota kauhean hyvällä. Ja sitten mä aloin miettiä, että minkä takia. En mä tiedä, minkä takia mä häpeäisin. Minkä takia mä häpesin sitä, että mä oon Itä-Euroopasta. I don't know. Tuntuu pahalta, mä oon pahoillani. Ja sitten mut yllätti se, että kuinka paljon mä oon sittenkin niinku kaikkialta. Niinku se alle prosentti Irlannista. Ei mulla ollut aavistustakaan siitä, 2% Briteistä, ei mitään aavistusta. Ja sit se Länsi-Aasia. Mistä se tulee? Mitä? Ja Kreikka ja Italia. Se siis siinä oli niinku, mun tuloksissa oli niin paljon enemmän kuin mitä mä olisin ajatellut, että siinä on. Mä pelkäsin, että mä oon vaan suomalainen ja venäläinen ja skandinaavi. Mutta onneksi mä olinkin vähän enemmän. Ja vaikka mä oonkin 53% suomalais-venäläinen, niin mä silti koen tosi vahvasti, että mä oon suomalainen. Ja se kertoo sen, että kansallisuus on mielentila, ei DNA.